Moro! Tällä video pelataan Teksu turnauspokeria ja sen lisäksi mä käyn pelaamassa isohkoa Omahaa 10-20-40. Siellä heilahtaa merkit keskelle. Sitten mä siirryn 50 Omahaa, mistä tulee pari isoa pottia. Tonnit heiluu taas ees taas. Mennään itse video. Tervetuloa hei uuden videon ja jakson pariin. Muutama päivä mennyt päivittelemättä. Tuli sen verran dunkkuun kuvailla mitään. Nyt keskitytään vaan siihen, että saadaan peli kuosi. Nyt onkin sitten pökkää vihreätä näyttää oikeastaan sen jälkeen. Tosta näette graafin, eli ihan hyvä viikko ollut. SEP-turnaussarjasta 500 euron main eventti, 1B-päivä. Veikkaan, että tulee semmonen 1500 entriä. Totalina, eli aika miehekäs palkintopuuli, saadaan varmasti aikaa. Eli tänään on tarkoitus aloittaa sen kanssa vääntäminen. Se on pari tuntia nyt pelattu, eli eka tauko on just siellä lopuillaan, niin meinasin nyt tauolta suurin piirtein käyn nopeasti syömässä ja sit hyppään mukaan messi. 1B-päivä, melkein 200 entriä tänään, eilen oli 260, niin ei mulla ole GL mulle. No niin, sit päästään ensimmäiseen hanskaan. Sieltä tuli alkupäästä utkista avaus, 800, melkein 3x. Tulee välimaksu, mulla on kutospari, minä maksan, button maksaa, BP maksaa, mennään 5V-nä flopille. Floppi 986, mulle pohjasetti, chin chin, check check, sieltä välistä lyödään. No minä maksan, buttoni maksaa. Mennään 3V-turnii, chin, femma, tietenkin. Seiskalla suora, menee check check check, river jätkä. Eli tuplakutari guuteekin tuli maaliin, lyö potillisen. Mä olisin kipannut kaikki seiskatkin tyyliin tähän näin, kun hän lyö kahta vastaan. Kun QT tulee maaliin. No minä kippaan, puttoni maksaa. Tää näyttää seiskan, eli minisuoran, ja voittaa potin. Huhhuh. No, oli varmaan onnekas, koska millä se makso? No 8-9 rattaat on ainut, minkä mä biittaan, mutta olipa hyvä startti turnaukseen taas. Sitten seuraava. Koku suitti, mä avaan 2.2 pb:tä, putto nyt tulee 3 betti. Blindit kippaa, minä otan. Floppi S89, mulle nutväriveto, chin chin. No, tää on helppo peli, standardi, imo, ei kai tässä niinku. Minä check, hän bet, 2.5, pahalle kolmasosa. Minä check raise, hän sisää, minä maksan. Siihen blankko, blankko, no siinä vaiheessa tietää, että en pärjää. No JT-pataa sinne vielä taisi jäädä. Ja hänellä on S10 suitti. Onnea. Missattu värinveto. Nolla voitettua pottia, ensimmäinen laukaus. Se oli hyvä. 500 euroa. Sitten istuskelin hetken jauhoin saisi Serkin kanssa ja ei muuta kuin ammukselle numero 2. Yhden käden pelasin. Onnistuin floppaamaan S10 kärjen. Vastustajalla oli S-jätkä. Meni puolet merkeistä. Nyt on dinneritauko. Saadaanpa kävellä kebabille pitkästä aikaa ja katsotaan, josko voittaa tänään yhden käden turnauspokeria. Joo, Tallinnasta jäi päällimmäisenä mieleen se, että mä olin ihan passiivinen. 3 ja 4 petit loisti poissaolollaan ja niin on muuten loistanut tänäänkin. Mä oon aggressiivinen makselija. Se on aina hyvä merkki tässä pokerissa, varsinkin turnauspokerissa. Mut joo, jostain pitää nyt kaivaa niin sanotusti munaskut esiin. Ja sit jatketaan ruokatauon jälkeen, 20 pb:tä. Ei hyvä. No niin, tauot on palattu, munaskut on kaivettu, koska meikäläinen avaa rohkeesti UTG:stä. AK, pari 23 bb:tä. Lowjack maksaa, pb maksaa, 3v flopille, floppi. AK 9 värivedolla. Check, minä bet pieni, vähän alle kolmasosa, lowjack maksaa, pb kippaa. Turnii. Pata 4, mikäs muukaan, eli nyt vastustaja osuu väriin, ja nyt meikäläinen pistää äkkiä allin, että hän saa varmasti valuet sille värilleen. No hän insta maksaa, kädet auki, hän on S4 offari, tuplat. Ja voitte ihastella tätä rohkeutta, miten tätä pokeria pelataan, koska taas avaan UTG:stä. AK suitti, 2.2 pb, puttoni maksaa, SP maksaa 3v flopille, S77, värivedolla, check, minä pettaas vähän alle 30 pinnaa. Buttoni maksaa, short stack meni allin, 6000 risat. Minä siihen vähän yli miniklikkaan, 12000. Button kippaa, eli heads upina pikkustäkin kanssa. Hänellä on AJ, Monaco, turni, plankko, plankko, player out, mulle merkit. Rohkeita peliä, Tero.
Sitten tulee mielenkiintoinen hanska, Mysteri käsi, UTG avaa, 2,5, minä otan, PB ottaa, 3V-nä flopille, floppi, 10-5, 2 värinveto, check, aggressori, 30 pinnaa, eli 3 000, minä otan, PB kippaa, turni 8, avaa takavärinvedon, eli tupla värinveto boardis, hän lyö 12, eli 80 pinnaa potista, minä otan, river, blankotti, parittaa 8, ei tule mikään värinvetomaali. Hän lyö 18 tonnia, eli karvaalle 50 pinnaa potista. Minä menen oolin 47,5. Mua muuten oikeasti kiinnostaa, miten te näette tämän riveripuskun. Ei siis se, että minä pusken, vaan ylipäänsä, jos ihmiset pelaa näin. Niin minkälaisia valuekäsiä on tuohon puskuun ja minkälaisia bluffeja on tuohon puskuun ja vähän niin kuin missä suhteessa. Mua oikeasti kiinnostaa, että jos viittit kommentoida, miten näette tuonne, että maksetaan floppipositiosta, turnipositiosta, vedokkaaseen pöytää ja riverillä tuupataan kylkeä. Ja minkälainen on sitten se maksurange, oppipelaaja, kuka lyö 18. Niin jos viitit kommentoida, niin olisi jeppis. Ja tässä kädessähän vastustaja siis kippaa riverin. Tauolla. Siinä just parikättäinen tauko. UTG avaa 2,5 kiloa. Minä otan, SP ottaa PB:stä. 3 betti, 10 100, UTG ottaa, minä otan, SP kippaa, loppi, kurko, 9-7, 3 padalla, potis 35, bet 10, minä 26, PB allin, otan, blanco blanco, hän ja kongit, mulla 7. Siinä vähän turnauspokerin hienouksia, Texas Hold'emin hienouksia, yksi otti sen pennit sisään ja nyt on lasortti. Ei auta kuin yrittää rypistellä itsensä tosta vielä jotenkin mukaan, ettei tarvitsisi enää uutta D1:stä pelata. Vissiin 3 tasoa tänään jäljellä. 50 minuutin levelit, niin aika hyvä turnaus ja struktuurihan tässä nyt on. Ei voi valittaa. Penteleet harmittaa, kun oli päässyt hyvää pelipinoa, kun tapahtui jotain hyviä asioita pari kertaa AK:lla. Mut ei voi mitään. Ei auta kuin jatkaa. Sitten mä oon Buttonin AI-offari, 16 pb:tä. Tulee kutoffi, kuka avaa tietenkin AK:lla. Minä menen sisään, muut kippaa headsappina. Pöytä plankottaa ja se oli siinä. Ei muuta kuin seuraava buy-in. Sitten tälle päivää mun turnauspokerit on taputeltu, että menen käteispeleihin. Saan ensimmäiseen paikan 10-20 Omahaa, missä on 40 herrasmies Stradle UTG:stä. Otan mini buy-inin, koska on aika ammattipeluri vetonen pöytä. On tonnilla sisällä. Mulle tulee AGUGU. 4 tuplasuitti, avaan 150, Alessio maksaa SP:stä, muut kippaa, floppi. 10 jätkä lisu, eli mulle värinveto, takanuts värinveto, kutari, ylipari, kaikki herkut. No se on selvää, että Alessiolle ei ole S eikä kongeja. Eli mä en ole ikinä huonoissa SPR 2.3 vai mitä nyt onkaan. Hän check, minä siihen, hän menee sisään, maksan. Ja hän turnaa heti sitten suoraan 25 pinnan equityllä ja minä en paranna, niin siitä sitten laukaus numero 1. Sitten mä saan oikeastaan saman tien paikan 50 Omahaa. Me on Stradlessä aggressiivinen peluri, kuka potittelee paljon. Minä limppaan 20, muut limppaa. No, Stradle-mies potittaa. Tulee maksu, minä maksan jotain maksujen välistä. Dimitri PB:stä potittaa. No, siinä vaiheessa tietää, että hänellä on naulat. Tulee kippi mulle. No, minä menen sisään mun 1000, eli 800 maksan lisää. Siellä on niin paljon kuollutta rahaa, mä oon laittanut itse 140. Mennäänkin 3V:nä. No minä floppaan kärkisetin, he saavat loput merkit keskelle. Runoutti ei ole mikään ideaali, kun tulee pieniä korttien ympärille suoraan aika helposti. Toki pieniä kortteja nyt ei ole kovin paljon, pitäisi olla pelissä, plus minäkin blokkaan niitä ja minä voitan pääpotin. Taitavaa peliä taas kerran. Laitoin priissä merkit sisään, kun ei tarvitse post-loppuja pelata, niin meikäläisen on saamat pärjätä. Siinä onnekas flipautus tuotti päivän kokonaisuudessa suurin piirtein plus minus nollaa. Pitkä päivä tuli lopulta taas. Aika synkähkö ilma, mutta tästä ei mitään myrskyä pukkaa, en ole katsellut ennusteita, mutta voisi olla mukavampi nukkua ensi yönä. Vähän tuntuu siitä, että nyt pitää huomenna aamulla, niin tää palautellaan, etteiköhän siinä tule rötvättyy niin pitkään sängyssä, kun vaikina jaksaa siinä notkua. Joo, eipä se nyt. 2 ammusta tosiaan. 500 se main eventtiin ja 1 kilo edsin 10-20 ja sitten
50 se 3V-olin lipautterin himaani. Se on aina ihan jees, kun päätyy sit loput kuitenkin plus miinus nolla. Ei mitään muuta kuin öitä. Huomenta. Niin kuin näkyy, parturissa on käyty. On tässä intialaisessa ravintolassa. Kävin parturissa skuutilla. Poliisit pysäytti mut, olin ilman paitaa, airpodit korvissa, paistattelin päivää, kun ajoin tuossa skuutilla. Poliisit pysäytti, mister, 100 euroa sakko ilman paitaa olemisesta, 100 euroa sakko, koska ajan airpodsit korvilla. Olin silleen, että no, I don't speak English. Ja sitten päästiin loput yhteisymmärrykseen, että pääsin varoituksella. Mut eipä oo kuullut ja tiennyt, että ilman paitaa ei saa tää mennä. Ja sen nyt ymmärränkin, että ei saisi airpodien kanssa ajaa fillaria tai muuta, että pitää kuulla, ympäröidä, havainnoida ympäristöä, mutta tuli se silti puskista 100 plus 100. Kello 5, seuraavaksi matka kasinolle, mars heti kun on syöty. Sit se on matka kasinolle peleille. Katsotaan 5.10 vai 10.20 tänään, millä alkaa oma sessio. Ei pistetä käsiä tulee. Sit 50 Omahaa, Ruslani 20 Stradle, avaan 60. Mun akka jatka 10-8 duppelilla, buttonista tiukka Ukraina maksaa, Ruslaina maksaa. Floppi 9 korkee, mulle akka värinveto, takavärinveto ja kaikki mahdolliset takaaven suoranvedot, mitä nyt voi ikinä vaan kuvitellakaan. Check buttoni, hän lyö 75 pinnaa, Ruslan kippaa, minä otan. Turnii 3, pari suorakomboa, no tietysti mulla nyt ei ihan hirveästi niitä pitäisi UTGs olla, mutta lähden silti liidaamaan tähän näin. En usko, että hän ajattelee ihan niin. UTG-rangeja muutenkaan. Hän ottaa riveriin Hertta Kongi, mulle second nuts. No, pidän häntä niin tiukkana, että en näe hänelle paljon bluffeja, niin en näe mitään valuea sököttämisessä. No, minä lyön valuena. Merkit sisään hän insta maksaa. No siinä vaiheessa tietää, että kun hän insta maksaa, niin mulla ei ole saumaa ja hän on näissä väri. Mutta olinpä epäonnekas, kun tuli se Hertta. Käytännössä mikä tahansa muu kuin Hertta tai Kutonen, niin haluan uskoa, että olisin voittanut potin kerran kerrasta. Ja ei muuta kuin taskusta merkkejä pöydälle. Sillä sitä aina selviää. Käteistä mennään, 50 Omaha. Äsken oli just hanska. 20 putton Stradle, mulla on 8.99.10. Single suitti, täydennän SP:stä, vähän löysähkö täydennys. Sieltä joku lyö 50. Mennään 4V:nä flopille, 200 keskelle, vähän reilu. Floppan nutsit. Akka jätkä 8 Rainbowin, mulla on takavärinveto. Sökätän menee pöydän ainoalle hupipelaajan oloiselle pelaajalle. Hän lyö 70, eli noin 30 pinnaa. Dimitri ottaa maksun. En lähde vielä höystää, haluan nähdä turnin. Maksan turni risti 3, avaa värinvedon, mitä mulla ei ole. Checkinä hupipelaajalle. Hän lyö 80, Dimitri ottaa välimaksun. No siinä vaiheessa mulla on selkeä töttörö merkkiä keskelle. Lyön käytännön potin, penne ja vajaa potti. Kupipelaaja kippaa, Dimitri menee todella pitkää tankkiin. Hän tietää, että mut löytyy aika paljon pillejä mun pelikirjasta. Ja pitkä tankkiin ja hän liikkuu loput pennit sisään. No minä en tietenkään kippaa nutseja. Jaetaan kahdesti, risti 10, risti 4. On se voi jumaan kautta. Toki on aika varma, että hänellä on paljon setti. Hän on hyvin setti-heavy, toki top 2-heavy värinvedolla, kun hän mietti niin kauan. Mutta ajattelin, että top 2-värinvetokombo olisi ehkä vähän nopeammin mennyt, saati setti-värinveto todella paljon nopeammin. No, hän näyttää käden AGG 4, ei ristejä, eli skuupi tänne. Nyt ollaankin upissa päivää. Se teki hyvää. Saman tien seuraavasta PB:stä otan hittarunit, siis en lähde pöydästä, mutta otin hittarunit tauolle. Eli nyt menen syömään. Kävin tilaamaan sun perus kanariisit ja pikku paussi ulkona ja safkaa ja sit jatkuu sessio. Palataan. Illan vimosia. Mä oon SP:ssä AK22. Limppaan. Mennään 5V:nä. Floppi AK Lisu. Minä lähden heti liidaamaan 30. Kippi. Martin on hauska setä Andarasta. About mun ikäinen kundi. Hän maksaa mut kippaa heads-upina. Turnii, pieni, avaa takavärinvedon, hertat sille, että mä blokkaan. Nutsi hertan veto, ei voi olla kärki kiinni S-värinvetoa. No minä lyön 80-110. Martin miniklikkaa 160. Siinä vaiheessa hänellä on yleensä joku reaali ja jonkun sortin vetopeli. Mä olen siinä vaiheessa, selvä, ei muuta kuin lisää merkkiä keskeen. Minä lyön vähän alle potin 5-50. Hän maksaa. Riveri
plankotti. No tuli jotain suoran vetokutareita maaliin. No minä painan riveriin maksipaineen. Hän miettii pitkään ja open foldaa AK:n. Taitava. Olin tosi taitava. Siinä ei sen suora käden jälkeen niin ei paljon sessios enää tapahtunut. Kerran painoin sen AK käden splitin pakkaa. Ja siinä olikin sellaiset yhtään isommat actionit. Mut onhan tällaisia huomattavasti kivempi ja motivoivampi taas tehdä, kun tulee tulosta. Tänään 2 200 €. Semmonen 9.5 tunnin työpäivä taisi tulla, mutta tossa se näkyy. Muuten fiilikset päivästä, niin tuli nukuttua hyvin. Jostain syystä en nukkunut määrällisesti ihan sitä, mitä ehkä kroppa normaalisti tarvii. Olin aika väsynyt, kun menin. Join pitkästä aikaa yhden energiajuoman. Kihahti muuten aivan päähän. Pärisin kuin ees jonne konsana. Mä oon siis 2 kuukautta nyt juonut vaan sitä vettä. Ja muutaman lasin hassulasin viiniä. Siinä on käytännössä kaikki, mitä mä oon juonut. Ja nyt join yhden Red Bullin, sokeri Red Bullin, tilasin kyllä Zeron, mutta tuli sokeri, en jaksanut vaihtaa. Ja vitsi, se kilahti kyllä nopeasti päähän. Ihan 3 minuutissa mä tunsin, että joku rupesi niinku virtaamaan tuo jotain. Ja oli hurja reaktio, mutta ehkä sen takia tänään sitten, kun se vaikutus meni niin kuin normalisoitu siitä, niin oli tosi hyvä olo, tosi rauhallinen, seesteinen olo. Niin kyllä se vaan vaikuttaa aina tuohon omaan tekemiseen. Ei ollut punttaamisesta tietoakaan, että tulisi mitään hölmöjä tehtyä. Ei taas, samat sanat. Jos tykkäät kontentista, pistä kanavaseurantaa, mutta kun öittää.